Remo täällä ja tämä on viikon joukkue 14 viikolle 51 joulukuussa 2015. Tässä videossa katsotaan, mitä kortteja tuli Hoki Ultimate tiimiin päivä väärä väleillä 11-17 joulukuuta, siis no sanotaan nyt näitä Suomen aikaa, koska Jenkeissään se päivä tulee sitten vasta vähän myöhemmin, niin sanotusti me ollaan täällä vähän eri ajoissa, mutta siis muistakaa siis, että menkää katsomaan tarkemmat tiedot ja oikeastaan ne oleelliset tiedot, eli erikoiskorttiversioiden yksityiskohtaiset ominaisuudet HUT Plazasta. Koska nyt tullaan tekemään muutoksia, mutta ennen kuin niistä kerrotaan, niin katsotaan mitä tämä viikon joukkue sisältää. Semmoiset äijät kuin Taylor Hall, Claude Giroux, Victor Rask, TJ Oshie, Patrice Bergeron, Ryan O'Reilly, Brock McGinn, Aleksi Saarela, Jerome Flake, Timo Meyer, Richards Bukars, Christian Dvorak, Justin Falk, Kevin Shattenkirk, Braden McNabb, Roman Josi, Chris Campoli, Luke Green maalivahteena, Corey Crawford ja Elvis Merzlikins. Tää on aika hullu viikon joukkue, koska täällä on taas 5 todella hyvää hyökkäitä. En mä tiedä, Ryan O'Reilly on kyllä aika hidas vieläkin. Ja sitten 3 hyvää pakkia. McNabb nyt ei ole niin hyvä. Ja maalivahdes nyt en osaa sanoa. Sitten täällä on joku 8-3 kokonaisuus AHL pelaakin jo, jolloin 8-9 nopeus, siis näin arvioituna. Kyllä se varmaan onkin 8-9 oikeasti, kun ei siihen muutoksia tehty, mutta joku Aleksi Saarela täällä. Hyy, siitä hyvä lähtee nuorten MM-kisoihin sitten. Täältä muitakin tulee Timo Meijeri Sveitsille. Mä en muista, että oliko siellä nyt Latvia perhana, pitäisi kyllä katsoa, menee itsekin katsoa niitä pelejä sitten, mutta joo, elikäs, katsotaan tuosta nyt heti, että mitä kortteja tuli. Vaan 32 yhteensä, ei toi oo edes sinänsä paha. 20 liveä, 4 merkkipaaluu, 4 junnu muistokorttia, 1 normi NHL muistokorttia, 3 ottelun tähtipelaajakorttia. Ja ne muut kortit, mitä tuli, joo, nyt tästä kun näkee tää, niin tää on kyllä nyt muuttunut. Täältä puuttuu tietoja sen takia, koska ne loput tiedot te pystytte helposti katsomaan HUT Plazasta. Elikkä mä oon nyt vähän tiivistänyt tätä hommaa. Elikkä sieltä ylhäältä lukee nyt sitten, mitä nämä diat sisältää. KL, korttiluokka, FB-lyhenne, flashback, MS-lyhenne, milestone, POTK-lyhenne, player of the game, JFB-lyhenne, junior flashback ja niin edelleen. Kokonaisuus, mikä on sen huttikortin kokonaisuus. Sen jälkeen nimi ja sitten kokonaisuus hutin ulkopuolella. Ja tonkin HUT Plaza pystyisi tarjoamaan, jos siitä tiedettäisiin tarkat tiedot, että mitkä määrittelee jollekin pelipaikalle sen, että mikä se on se hutin ulkopuolinen kokonaisuus. Siihen ei mitään tarkkoja arvoja ole määritelty, mä oon nyt pystynyt ne suunnilleen noin niin kuin likiarvoisesti arvioituna määrittää ainakin hyökkäille. Ja ehkä maalivahdellekin, mutta HUT Plazassa on tärkeää se, että asiat tehdään täsmällisesti ja niin ne pitääkin tehdä. Niin ei turha niitä sinne on tunkenut, mutta aina ne voi tälleen niin kuin empiirisesti hoidella näihin dioihin ihan vaan silleen, että pistää sen tuohon HUTin ulkopuolisen kokonaisuuden muokkaan. Ne pelaat sen HUTin ulkopuolella niiden plussien mukaan. Ja sitten noin RP, eli mikä on mun termeillä siis rankinpisteet. Toihan on siis ihan omastakin mielestä tuo viimeinen desimaali. Eli kun tuossa on toi Savard 464,4, että se desimaali siellä lopussa, että se voisi olla ihan 464, koska ei se niin tarkkaa ole, että kun nämä näitä arvioita, niin ette te oikeasti tee sillä desimaaliluvulla yhtään mitään siellä. Ja mä suosittelen teille, että kaiken semmoisen niin sanotun pelaajatestauksen voi ihan vaan pyyhkiä pois, kun vaan voi katsoa niitä statseja ja niitä pelaajan ominaisuuksia ihan vaan silleen, että ei tarvi mennä niinku peleille silleen testimielessä, vaan testaa pelaa ja sitten pelaajat epäonnistuu ja sit sä hävit ne pelit sen takia. Niin jos ei nämä mun omat rankinpisteet kiinnosta, niin tehkää omanne. Tästä voidaan ihan hyvin vaikka tehdä semmonen, että mennään tänne ykkösketjuun. Tässä on vaikka Claude Giroux, niin kun tässä on nämä statsit, mitkä näkyy tässä, niin nämä nyt ei ole legit, niitä on muokkailtu, mutta me ei tiedä, miten ne muokkaukset vaikuttaa. Mutta esimerkiksi sanotaan, että pelitili on semmoinen, että joo, luistelu on se ihan tärkeä, mutta ei se niin tärkeä tuo mun pelissä. Ja sitten sanotaan, että no, mulle tosi laukominen on tosi tärkeää, kun mä elän laukaisupaikoista ja näin ole. Sitten kädet, no en mä niillä käsillä tee mitään, mun mielestä kaikki käsittelee kiekkoa samalla tavalla ja sitten taklaaminen. No minähän aina taklaan silleen tosi paljon, että annetaan sille kovat prosentit sitten
puolustus, että no eihän siellä hyökkää, ja nyt puolustuksella tee yhtään mitään. Niin te voitte tehdä näistä luvuista vaikka prosenttiarviot itsellenne. Ja niin kuin kuten nyt siis ihan oikeasti siis kaikki, melkein kaikki ihmiset maan päällä, ainakin täällä Suomessa ihan aikuisielläkin, niin kyllä nyt ainakin prosenttilaskuja pitäisi osata, kun miten nyt laskujakin maksaa ja muuta tämmöistä. Niin otetaan luistelulle vaikka 25, laukomiselle vaikka 25, ei kun niin 30, jos on vaikka tosi tärkeät laukumiset käsille joku 5, taklaamiselle 20 ja puolustukselle 5. Paljon tosta nyt tuli, kun mitä mä sanoin tossa. Tuli 95, no pistetään nyt tonne käsille vielä 5% lisää, että olisi niinku 25, 30, 15, 25, 5. Niin näistä tehdään vaan ihan prosenttikertoimet silleen niin kuin ne aina tehdään, eli desimaaleilla. Paljon ne prosentit on, ja sitten kerrotte ne ominaisuudet ja katsotaan tuosta Clogy Rule, mikä olisi sen arvo tällä kyseisellä metodilla niin sanotusti. Ja sit saadaan arvosta 88,55. Ja tämän kun kerrotte viidellä, niin sit saadaan 442,75, mikä vastaa aika paljon noita mun normiränkin pisteitä. Ei se tän monimutkaisempaa oo. Tehkää omat kertoimet. Mitkä siis nämä kertoimet on mulla, niin ne on 35, 20, 20, 5, 10 hyökkäjille ja 35, 5, 15, 10, 25 puolustajille. Ja nyt te mietitte, että tuossa on vaan yhteensä 90%, no se viimeinen 10% annetaan niille statseille, mitkä on mun arvioissa. Ja myöskin, muistakaa Hutplasan arvioissa, niin sanotusti boostautumattomia, eli kunto, kurinalaisuus, hyökkäystietoisuus näinä esimerkkeinä. Ne kattaa sen 10% siitä. Ja näin ollen te pystytte aina katsoa sieltä Hutplasasta, siis ne yksityiskohtaiset statsit, koska näissä viikon joukkuevideoissa niitä on ihan turha käydä läpi, Hutplasa on niin tehokas. Yksinkertaisesti. Ja sitten te, mitä te huomaatte tuossa ROV, mitä te näette tuossa, se on niinku sama kuin nuo NS-ranking-pisteet suhteutettuna siihen, että niissä saa vaan yhden numeron, mikä on välillä 1-99, ei mitään 400 jotain. Ja siis sitä voi, siis se on ihan hyvin verrattavissa esimerkiksi FIFAan siihen Beast Ratingiin, ilman että siihen vaikuttaa sen pelaajan hinta. Siis ei tossa nyt se ole sen ihmeellisempiä. Ja sitten nuo sijoitukset ja prosentit, niin ne sitten lasketaan sitten ihan niiden yhteisrankinpisteiden osalta suhteessa kaikkiin niihin pelaajiin, mitä kultapaketeista on ikinä voinut saada lukuun ottamatta Movembereita. Laitetaan ne järjestyksiä ja katsotaan, että kuinka hyvä sijoitus se on suhteessa siihen kokonaislukumäärään ja pyöristetään seuraavaa prosenttia ja siitä saadaan se prosenttiluku. Sen lisäksi tuolla on M:llä merkitty ne, mistä on todellakin ne Movember-kortit. Joten tässä on Savardi, se on aika kova. Ristolaisesta tuli Milestone, Hattrick yhdessä erässä ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Marian Hossa, merkkipaulu Ralin Vyrbatasta tuli, toi oli aika kaavailtu pitkään. Ja Simon Gostisbeheren, joo. Potkit Koivusta, Perosta ja Draisaitlista. Ja sit noin Junnu flashbackit on ihan huonoja. Ja kuten tuosta prosentista huomataan, niin Savardi on siellä top 1%, eli erittäin kova, mutta noin muut jää nyt vähän niille sijoilleen. Siellä on Hossa, Vyrbata ihan ok pelaaja, Vyrbata tietysti vähän halvempi kokonaisuuden puitteissa, ja Koivukin on ihan solid laatu, iso kokoinen, hyvä aloittaja, mikäs siinä? Ja ennen kuin katsotaan, mitä toi viikon joukkue itsessään sisältää, niin muistakaa myös se, että miten noita pelaajia haetaan siellä Hutplasa hakusysteemillä, että te ette voi kirjoittaa sinne sen pelaajan koko etunimeä, koska se hakee niin, se hakee ne nimet siten, miten ne on kirjoitettu näissä korteissa, eli T.Hall, T.välimerkki Hall, C.välimerkki Giroux. Te voitte myös kirjoittaa sinne Rask, pelkästään Rask, tai sitten vaikka Ras ilmasta koota, se löytää senkin perusteella ne. Mutta ei Victor.ra tai Vi.ra, ei se sillä ei löydä mitään, mutta kirjoitatte vaan sen sukunimen, niin sillä löytää aika hyvin. Tai sitten se etunimen ensimmäinen kirjain ja piste. Ja sitten se sukunimi välimerkin jälkeen. Sitten te löydätte niitä pelaajia sieltä, jos te mietitte niitä muita erikoiskorttiversioita, eli näitä, mitä mä tuossa näytin, koska ne ei ole siellä viikon joukkueessa, koska te pystytte katsoa tämän viikon joukkueen ja aina sen sisällön jokaista pelaajaa myöten yksityiskohtaisesti statsit näin ollen sieltä. Ihan vaan merkkaatte, klikkaatte sieltä yläpalkista viikon joukkue ja te pystytte valitsemaan minkä tahansa niistä. Aika huikeeta. Sitten noista flashbackeista, että ne nyt tulee tässä nyt sitten perjantaisin ainakin
jenkkien aikaan, perjantaisin Flashback Fridays, niin mä laadin tästä tämmöisen pikkusen listan, että niistä mitä voisi tulla näinä kyseisenä Friday Flashbackkeina nyt tässä lähiaikoina. Mä en usko, että ne Flashback-kortit niin otetaan nyt ainakaan tässä lähiaikoina mistään hyvistä pelaajista, jotka on niin kuin normikortin tasollakin jo hyviä, tai niistä, joilla on Movember-kortti. Että olisi se kiva, jos Jaagerista tulisi se hullu Pittsburghin Flashback, mutta ei sitä kyllä ainakaan vähän aikaan tuu, koska se tulisi olla liian hyvä. Sitten tulee Movember ja sitten niin kuin näin. Ne on merkitty tuonne kysymysmerkkeinä, että niistä voisi tulla, mutta niiden peruskortti on joko vieläkin aika hyvä, tai sitten niistä on Movember. Mutta ihan potentiaalisia ehdokkaita. Brad Richards, Thomas Vanek, Thomas Cabrel, Semin, Hemski, Doan, Elias, Gionta, Boyle, Pronger. Pronger on ihan varma. Ja kyllä mä uskon, että suuri osa noista muistakin tulee ainakin jossain vaiheessa. Ja sitten katsotaan tää, että mitä tää kyseinen viikon joukkue pitää näitten mun arvioiden mukaan tai mun laskujen mukaan sisällään. Elikkä kuten tästä näette, mikä mun tuli vielä pitää mainita tässä, että vaikka täältä on nyt se liiga- ja kokoelmajoukkue kumitettu pois, koska ne näkee Huttulaasasta. Sieltä Huttulaasasta näkee myös niiden erikoiskorttien versioiden määrät ja helposti, että paljonko niihin tuli boosteja. Joten niitä ei tarvi täällä. Korttiluokka HL Hut Live. Kokonaisuudet, niin ne on tossa järjestyksessä yhä sen kokoelmajoukkueen mukaan. Elikkä se helpottaa mun boosteja. Niitä mun boostaamista, mitä mä tein noin Hutin ulkopuolisen kokonaisuuden merkinnä tohon diaan. Mutta jälleen sieltä pisteille pääsi 10 pelaajaa. Se oli aika hyvin itse asiassa kaikki nuo NHL-kenttäpelaajat. Ja rovit siihen päälle. Noin rovithan on hyvä sille, että mun pitää nyt muistaa tässä selittää, että tuo mun rankinpistesysteemi, niin vaikka mä nyt sen itse sanonkin, niin kyllä se on aika hyvin määritelty sille, että hyvien pelaajien tasolle, mutta ei siihen voi mitenkään luottaa niin kuin esimerkiksi 3 pisteen sisällä. Silloin on vielä, jos liikutaan 3 pisteen raja-alueella, niin ei se silloin oikeastaan kerro vielä mitään, mutta rovi kertoo jo paljon, jos siinä on 2 pykälää väliä. Niin silloin siihen voi jo alkaa pikkuille luottaa, koska siinä on yhteensä jo paljon semmonen isompi väliasteikko, että mä muistan, mä sain silloin joskus kommentin siitä, että käytänkö mä noita rankinpisteitä vai sit noita roveja, niin sitten joku sanoi, että käytä rankinpisteitä, koska niistä näkee yhä, että Ekman Larsson oli jonkun 0.5 pykälällä parempi kuin Shea Weber. Ei se, siis se ero on ihan mitätön siinä. Ei semmoista voi niinku ottaa lukuun. Nää on tarkoitettu suuntaan antaviksi. Ja sitten kun katsotaan noita prosentteja, niin tämän viikon jengin parhaimmat pelaajat ovat Kevin Shattenkirk ja Taylor Hall 3%. Molemmat unelmajoukkuetasoa, molemmista myös on Movemberit olemassa. Roman Joosi 4%, sekin on vielä ihan hullu. Paras kokonaisuus, niin kuin huttikokonaisuudella tästä tiimistä. Muita hyviä pelaajia, Justin Fall 9%. Siitä tulee aika todennäköisesti lisääkin versioita tulemaan, se on niin kova tekijä siellä Carolinassa. 11%, Claude Giroux, kato, ei se ole tota parempi sit ollenkaan, vaikka se on joku Giroux. Vielä tässä vaiheessa, kun eka korttia plus ykönen vaan. 13, TJ Oshie, kato, sekin on noin hyvä, kokonaisuus 1 pykälä huonompi kuin Giroux, maksaa paljon vähemmän. Ei ole Movemberia siitä, oho. Sitten vielä 16%, Patrice Bergeron on vasta 16%. Siis mitä tässä nyt oikein sit on, että ei se kyllä ero ole mikään hirmuinen tuohon Oshiin, mutta siinä on niin paljon niitä pelaajia välissä vaan. Siinä alkaa tulla semmoista massaa siihen. Mutta Berronin aloitukset on niin kovat, että kyllä sitä kannattaa silti käyttää. Sitten tuossa Movember olisi kannattanut niiden rahaveikkojen ostaa. Vielä kun tuolta kaivetaan 19% Ryan O'Reilly. Muuten hyvä, aika hidas kuitenkin. Ihan hyvä aloittajakin vielä siihen päälle. Ei täällä sen enempää näitä. Maalivahdille tietysti merkitty myös nämä otin ulkopuoliset kokonaisuus, mitä niilläkin sitten tekee. Kaikki maalivahdit on pullamössä, mutta tämä nyt tuntuu vähän hölmältä, kun mä en mene katsoa niitä statseja, mutta fi.hutplaza.net ja sieltä te löydätte kaikkien näiden pelaajien erikoiskorttiversioiden yksityiskohtaiset statsit. Minä olen tällainen totuuden välikappale. Tää tuntuu kyllä aika rentouttavalta nyt tässä, kun näitä hommia oli jo yli vuoden tehnyt näiden viikon joukkojen videoiden kanssa. Se meinaa sitä, että näihin voisi alkaa tunkea periaatteessa jotain muuta. Tehdään vaikka jotain muita statsivideoita, niinku legendavideoita. Jatkaisiko vielä näitä pisteiden senaarioita? Muistatteko te nyt, mä tein ne
uudet semmoiset jyräpelaajan ranking-pisteet, mitkä nyt ei olisi ehkä Girulle niin optimaaliset, sillä on vaan 82 taklaaminen siellä, mutta niin kuin näin se sai sen joku 442,75, oliko se näin, niin pisteitä, ja sitten se tekijä oli vaikka joku Pertti-niminen henkilö, ja sitten tulisi Pertin pojot. Olisiko hyvä tämmönen määritelmä sitten näin, mutta tehkää omanne, ja tietysti joillakin on enemmän kokemusta tässä pelissä kuin toisilla, ja mulla se kokemus on kyllä aika kova jo pikkuhiljaa, mutta erot on pieniä, ja kun ne pienet erot pystyy kääntämään itselleen hyödyksi, esimerkiksi siten, että miettii, mitä nämä mun kyseiset arvioidut ranking-pisteet sisältää, pelaajien kätisyydet, holli ehdottomasti tohon laitaan, hollilla on 80 kunto vaan, joten sen pitää pistää yhteen joidenkin semmosten kanssa, joiden kuntotaso on välillä 7-7-8-3, silloin että sen yhteensä siellä ei ole semmosia, joiden kuntoerolla on yli 3 pykälää väliä, koska jos se oli 3 pykälää väliä, niin se johtaa siihen, että siellä kentällä on niin paljon erikuntoisia pelaajia, niin se ei ole hyvä. Toiset kulkee siellä traktorit paskassa ja toiset vetää yhä kuin jollain rasvattu salama siellä kentällä, ei se ole kauhean optimaalista kemiaa silloin. Kätisydet myös ja hyvät aloittajat, vaikka mä oon kuullut siitä, että aloittajille ei tee mitään muuta kuin niinku, no jotain, mutta nämä on semmosia pieniä palasia, mistä se menestys rakentuu. Ja mä tuun kattoo ja katsastelee tällaista, millä sitä menestystä tullaan mittaamaan jatkossakin, mutta vähän tiivistetymmässä muodossa, kun annan ja toivon, että HUT Plaza hoitaa nämä hommat. Mutta se siitä ensi viikolla sitten lisää dioja valkoisella pohjalla.